Kasvojen puutuminen minuutissa. Kasvojen puutuminen liittyy meidän trigeminushermon eli kasvojen tuntohermon toimintaan. Toisilla ihmisillä kasvojen puutuminen saattaa liittyä migreeniin ja sen auraoireisiin. Miten se migreenin auraoire syntyy. Ja nyt sitten kun meillä se migreenikohtaus puhkeaa, niin meillä usein aivoissa lähtee liikkeelle tämmöinen etenevän aivotoiminnan aalto. Ja se kulkee johonkin kohtaan meidän aivokuorta. Ja niillä henkilöillä, jolla se etenevän vaimenemisen aalto kulkee tänne näköaivokuoren suuntaan, niin heillä tulee usein niitä silmään liittyviä oireita. Mutta sitten meillä on erilaisia auraoireita, koska se etenevän vaimenemisen aalto geneettisesti kulkee vähän eri paikkoihin. Toisilla ihmisillä se voi kulkea vaikka kasvojen motoriselle aivokuorelle ja sitten tuleekin hemiplegistä migreeniä, jossa kasvot roikkuu ja toinen käsi ja jalka saattaa olla voimattomat ja se muistuttaa ennakko-oireena toispuoleista aivoverenkiertohäiriötä. Joillain ihmisillä erilaiset hermopinteet saattaa aiheuttaa kasvojen puutumista, mutta mikä tärkeintä, kasvojen puutuminen saattaa liittyä myös aivoverenkiertohäiriöön, jolloin henkilöt, kenellä kasvot puutuu, on aina syytä tutkia tarkasti. Jos sulla esiintyy kasvojen tunnottomuutta tai puutumista, hakeudu ensisijaisesti lääkäriin, varsinkin jos tämä ei ole sulle tavallista.